Oliko se Santa Spraykin tekemää mobiilipeliä? Mennään pelaa. Tää on kiva peli, mä tykkään tästä pelistä. Mulla on hyvä taktiikka. Ei, vitsi. 7 metriä. No, tuolla on hyvä yksityiskohta. Korvatunturi Lapland. Kivat yksityiskohdat pelissä. Te näette, että mä oon pelannut tätä vähän. Ei, älä nyt, no niin. Pistetään nopeutettuna nää jotkut pätkät. Kato. 13 metriä. Noniin, otetaan mainoksia. Moro. Noniin, nyt me unlockattiin. Noin. Meillä on 2000. Jes, tossa on 2000. Kattokaa, siis täällä on shoppi. Me mennään jo, okei. Voi jumaliste. Volti. Ja blurrataan. Toi blurrataan. Toi mä jaksaa enempää. No niin. Kato mikä lento. 18. Ois voinut olla vaikka 30. No niin, ja mennään. Kato, pysy vielä seisovin. Se on hyvä, että se pysyy seisovin, koska... siis tässä on teille klippi, mitä mä näin tänään. Niin tässä on teille klippi siitä. Nyt kun tää mainos pyörii. No niin, siinä oli teille klippi. Mä näin tommosen robotin tänään. Mä en näe noita normaalisti, mutta tänään näin. Yksi meidän luokkalainen oli surffannut siinä päällä. Mulla on yksi taktiikka, mitä mä tuun käyttämään. Tuplavoltti! Tää joulupukki vetää jotain tuplavoltteja täällä. Kattokaa, mä mennään tuplavoltin kohta. Kato. Oi, se oli melkein tuplavoltti. Mitä tapahtuu? Selvä. No niin. Please vedä 2 volttia, älä sitten vedä. Kato! 22 metriä! 22 metriä! Mä en jaksa ihan oikeesti. Tää on vähän niinku jouluspesiaali. Mä en ymmärrä mikä tää juju on. Kuka on keksinyt, että tää on hyvä peli? Mä tuun varmaan poistamaan tän joku päivä. Koska tää on vähän tylsä. Et sä vaan lasket just mäkeä alas. Mä vähän väsyttää, joten... Joo. Kyllä. Ja tää on mun yksi toinen joulukalenteri luukku. Huomenna tulee ehkä joku toinen. Näitä tulee joka viikon välein kerran. Ja nyt mä päätin, että se on keskiviikko. Keskiviikkosi tulee uusia videoita. Eli tällaisia joulukalenterityyppisiä videoita. Että jos kiinnostaa, niin voitte jäädä katsomaan näitä ja miettiä niitä sitten vähän niin kuin jotenkin. Eli tää tulee sitten torstaina tää video. Eli 1 viikon päästä torstaina tulee sellainen video myös, jossa pelataan vähän lisää tätä peliä ja katsotaan mitä salaisuuksia tätä peleistä löytyy. Toivottavasti ainakin. Joo. Me nähdään sitten seuraavassa videossa, moro!